Hyvää iltapäivää kaikille. Mun nimeni on Arja Hastrup ja tulen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja toimin nyt iltapäivän puheenjohtajana. Aamupäivällä keskitettyy vahvasti LAPE-ohjelman kantaviin asioihin, lapsen oikeuksiin ja lapsen oikeuksien sopimuksen kautta ja lapsi- ja perhelähtöiseen työhön, eli käytännössä semmoisiin toimintakulttuurin uudistuksessa oleellisiin asioihin. LAPE-ohjelmaa viedään eteenpäin yhdessä, siis SOTE kanssa, yhteistyönä. Ja me ollaan samalla siirtymässä uuteen toimintaympäristöön, maakunta, kunta, sivistys, SOTE. Ja sitä kautta nousee tarve palvelujen ja toiminnan yhteensovittamiseen ja yhdyspintojen tunnistamiseen sekä ratkaisujen hakeun. Ja oikeastaan siihen liittyen meillä onkin nyt sitten kunta, maakunta, sivistys, sote, palvelujen yhdyspinnat lapsi- ja perhelähtöisiksi selvitystyöryhmä tekemässä työtään. Ja tästä työstä tulee kertomaan Anna-Kaisa Ikonen, työelämäprofessori Tampereen yliopistosta, ja Matti Kaivosoja, tulosalueen johtaja, ja soitte on vaikka, ja sitten Timo Reina, varatoimitusjohtaja Kuntaliitosta. Olkaa hyvä. Ei, kun nyt menet suoraan asiaan. No niin. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Kuuluko? Ei kuulu. Täältä kuuluu, se on. Joo. No niin, nyt uusi yritys, nyt taitaa kuulua. Oikein hyvää iltapäivää, otetaan uusi aloitus tässä näin. Mukavaa, että me päästiin tänne teidän LAPE-päiville käyttämään tämä tuokio ja jakaan yhdessä vähän näitä ajatuksia tästä meidän selvitystyöstä. Me sovittiin sillä tavalla, että me juostaan tämä kolmistaan läpi. Meillä tosiaan tämä meidän selvitysmiestyöryhmän puheenjohtaja, opetushallituksen pääjohtaja Olli-Pekka Heinonen on valitettavasti ulkomaanmatkan takia estynyt tänään tulemasta tähän paikalle. Hän lähetti lämpimät terveisensä, mutta me koitetaan sitten tässä kolmeen Pekkaan saada viestittyä sitten se, että missä ollaan menossa. Ja sovittiin, että me juoksutetaan tämä sillä tavalla, että mä otan tästä ensin alusta, kerron vähän näistä meidän lähtökohdista, millä tavalla, mistä tämä meidän työ on lähtenyt liikkeelle, mitkä ne peruslähtökohdat on, ja Matti sitten kertoo tästä jatkoksi sitä, että miten näistä vähän sisällöistä enemmän, ja sitten Timo haastaa keskustelua, josta nyt ihan tiivisti vetäisi kokoon. Mutta lähdetään liikkeelle ensin siitä, että mistä tässä meidän selvitystyössä oikeastaan on kaiken kaikkiaan kyse. Meillä että ehkä todettakoon vielä, että nyt me esitellään tässä teille tämmöinen diaesitys. Me ei olla tätä vielä tässä selvitysmiestyöryhmässä vielä sen syvemmin edes pureskeltu. Meillä ei ole vielä sellaista valmista, että nyt on oikeastaan pohja keskustelulle ja me haetaan teiltä ennen kaikkea evästystä tänään tälle meidän työlle, että sellaisella pohja-ajatuksella vielä, kun lähdetään näissä menemään. Mutta tosiaan, me ollaan tällä hetkellä nyt, voi sanoa, yhteiskunnassa aika isojen myllerrysten äärellä. Me nähdään, että tämä toimintaympäristö on muuttumassa ja samaan aikaan meillä hallinnon remonttina on äärimmäisen suuri tällä hetkellä tämä sote- ja maakuntauudistus. Ja se oikeastaan haastaa meillä näiden palveluidenkin järjestämistä tulevaisuudessa ihan uudella tavalla. Ja nyt tämän meidän selvitystyön tavoitteena on turvata oikea-aikainen ja tarpeenmukainen tuki lapsen, nuoren ja perheiden erilaisiin tarpeisiin nähden myöskin tässä toimintaympäristössä, joka muuttuu monella tavoin, eikä ainakaan vähiten juuri näiden hallinnollisten uudistusten keskellä. Eli me tullaan liikkuu hyvin paljon tässä näillä yhdyspinnoilla, mitä näiden välillä on. Ja selvitystyön lähtökohtana nyt kun LAPE-päivilläkin ollaan, niin selvää lienee, että meillä on tässä LAPEssa tehty kehittämistyö hyvin vahvana pohjana tälle meidän työskentelylle. Mitä meillä sitten on tavoitteena tässä meidän selvitystyössä? Meillä on asetettu tässä muutamia, mä tuun näihin vielä palaan vähän syvemmin tässä kohta, mutta selvitystyössä tullaan siis kartoittamaan ensinnäkin näitä yhdyspintoja, mitä niitä on ja niihin liittyviä haasteita. Se on se ensimmäinen ulottuvuus. Toinen ulottuvuus tässä meidän työssä on se, että me tehdään ehdotuksia siitä, että minkälaisella ohjauksella tämä lapsi- ja perhelähtöisyys voidaan varmistaa sitten käytännössä. Ja kolmanneksi meidän tehtävänä on myöskin kerätä
kokemuksia toimivista johtamisen malleista, ennen kaikkea tämmöistä verkostoivan johtamisen malleista, jolla päästään liikkumaan yli näiden yhdyspintojen. Me ei tietoisesti niin kuin tänä päivänä ei haluta puhua rajapinnoista, vaan halutaan puhua yhdyspinnoista, nähdä se, että me voidaan liikkua yli ja hakea niitä yhteisen toiminnan mahdollisuuksia. Ja mä uskon, että tänään täällä istuu hyvin vahva asiantuntijajoukko auttamaan meitä myöskin näiden tulkintojen tekemisessä. No, tuossa äsken tuli oikeastaan esiteltyäkin jo meidän selvitysmiesporukkaa. Me tehdään tällä 4 hengen tiimillä tätä työtä niin kuin selvitysmiehinä. Ja meidän toimikausi tai selvityshenkilöinä täällä ollaan modernisti tässä tämän viikon puheenaiheessa, että nyt ei puhuta sukupuolittuneesti vaan selvityshenkilöistä. Mutta meidän toimikausi, näette varmaan kaikki meidän taustat, että mä en enää uudelleen käy kertaamaan, kun tässä jo tuli alussa todettu, keitä me ollaan. Meidän toimikausi on tämän vuoden loppuun. Me aloitettiin työskentely kesäkuussa ja tosiaan vuoden loppuun mennessä on tarkoitus tämä työ saada valmiiksi. Eli tämmöinen hyvin tiivis puolen vuoden rupeama on tässä työssä meneillään. Edelleenkin meidän tämän 4 hengen selvitystiimin tukena on sitten taustaryhmä, joka edelleenkin edistää ja tukee meidän selvityshenkilöiden työtä. Ja tässä työryhmässä meillä on sitten taustaryhmässä hankejohtaja Maria-Kaisa Aula, joka on täällä paikalla, ja Jari Gustafsson, kansliapäällikkö TEMistä, Anita Lehikoinen, kansliapäällikkö OKMstä, Päivi Sillanaukea, kansliapäällikkö STMstä ja Terhi Päivärinta, Suomen Kuntaliiton johtaja. Eli tällainen tiimi tukee meitä myöskin tässä työssä. No sitten, jos mennään tänne ja haastaa meitä myöskin näissä ajatuksissa, se on hyvin tärkeää, että näissä ei liikaa tuudittauduta johonkin ajatteluun. No selvitystyön sisältönä sitten tehtävänä meillä on tunnistaa siis näitä yhdyspintoja, ja siinä me kiinnitetään huomioon ennen kaikkea sivistys- ja opetustoimen ja toisaalta koulutuksen järjestäjien, sote-palveluiden ja tarpeellisilta osin myöskin työvoima- ja kotouttamispalveluiden yhdyspintoihin näissä uusissa toimintaympäristöissä. Edelleenkin tämä, että kun me ollaan tekemässä näitä ehdotuksia, niin siinä koetaan pureutua siihen, että minkälaista toimintakulttuurin tukea esimerkiksi tarvitaan näiden yhdyspintojen osalta, minkälaisia verkostoivan johtamisen malleja voidaan löytää ja mitä mahdollisia muutostarpeita täällä toimintakulttuurissa on, joilla varmistetaan tämän kokonaisuuden ohjaaminen ja toimivuus. Ja päivän selvää on, että näissä kaikissa meillä kulkee hyvin vahvana tämä lasten ja perheiden näkökulma oikeastaan ihan läpileikkaavana teemana. Mä koitan juosta nämä aika nopeasti, teillä on mahdollisuus kysyä tarkemmin, mutta että päästään varsinaisiin sisältöihin. No, edelleen palaan siihen yhdyspintoihin hiukan syvemmin. Miten me tullaan tämä toteuttamaan, niin meillä on ajatuksena se, että tullaan kuvaamaan näitä yhdyspintoja ja niihin liittyviä mahdollisia haasteita. Ja yhdyspintojen määrittely meillä on se, että ne on sellaisia toimintoja ja tehtäväkokonaisuuksia, jotka kuuluu kuntien tai maakunnan, miksei myös valtion järjestämisvastuulle, ja joiden tällainen asukas- ja asiakaslähtöinen toteuttaminen edellyttää yhteisiä tavoitteita ja yhteistyötä. Semmoista toimintaa, missä kyetään tai missä on tarpeen liikkua yli näiden rajojen. Edelleenkin näitä kuvausta ja haasteiden tunnistamista pyritään testaamaan, eli me tosiaan haetaan ihan aktiivista haastamista näille meidän ajatuksille. Niitä on testattu viime viikolla LAPE-projektien johtajien ja muutosagenttien seminaarissa, ja nyt tänään täällä LAPE-päivillä meillä on uusi mahdollisuus myöskin tähän. Sen jälkeen, kun me saadaan tässä näitä koottua, niin me tehdään ehdotuksia. Ja nyt edelleen tässä toistuu nämä samat teemat, eli toimintakulttuurin tuki ja nämä ohjausmallit ja johtamisen mallit. Niin näiden ehdotusten pohjaksi me myöskin kootaan näitä hyviä toimintamalleja uudessa toimintaympäristössä. Tehdään erikseen kysely LAPEn muutosagenteille, sote-valmistelijoille ja sivistystoimenjohtajille. Ja kuullaan myöskin tässä matkan varrella useita tahoja, tuota mainittua taustaryhmää, maakuntien muutosjohtajia, valtiovarainministeriön asiantuntijoita, verkostojohtamisen asiantuntijoita ja lapsiasiainvaltuutettua. Eli koitetaan hakea sitä näkemystä vähän erilaisista kulmista myöskin tämän tueksi, ja täällä toistuukin edelleen tämä
Lapepäivät myöskin tässä. Miten me tullaan tätä raportoimaan tätä työtä? Me ollaan jaettu tämä meidän työskentely kahteen vaiheeseen ja nyt ollaan syyskuun loppuun mennessä tekemässä väliraporttia, jossa me kuvataan ensinnäkin tämä meidän työskentelytapa, kuvataan näitä yhdyspintoja ja niiden keskeisiä haasteita, ja me esitellään tämä työ LAPE-ohjausryhmälle 12.10. Ja edelleen sitten loppuraportti tehdään vuoden loppuun mennessä, ja siinä esitellään sitten nämä varsinaiset toimenpideehdotukset, ja edelleen sitten näitä ehdotuksia pyritään saamaan hyödynnettyä monenlaisia kanavia pitkin. On selvää, että nyt kun tässä LAPE-kehikossa toimitaan, niin meidän, voisiko sanoa jopa ensisijainen väylä on tämä LAPE-muutosohjelma, että saadaan sitä kautta vietyä näitä muutoksia tai ehdotuksia eteenpäin ensi vuoden aikana. Mutta yhtä lailla nyt kun tässä on näitä isoja hallinnollisia rakenneuudistuksia menossa, niin näitä yhdistetään myöskin sote-valmisteluun ja maakuntahallintoon. Joko sitten, mikä asiakohtaisesti onkin tarkoituksenmukainen tie, onko se sitten lainsäädännön kautta, onko se ohjausjärjestelmien vai yhteisen valmistelun kautta, niin meillä on monta tietä saada näitä eteenpäin. Ja vielä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin meillä on tosi tärkeä resurssi tässä taustalla selvityshenkilöillä myöskin. Eli tätä työtä tukee osaltaan myöskin sihteeristö, jotka tuottaa meille tarvittavia selvityksiä. Eli tämä on hirveän tärkeä meillä myöskin pohja-aineistona, että saadaan tämmöinen laaja pohja tälle omalle työskentelyllemme. Ja tässä meillä on mukana sitten puheenjohtajana Marja-Leena Perälä THL:stä, Sari Haavisto TEMistä, Pälvi Kaukonen STM:stä, Jarkko Lahtinen Kuntaliitosta, Ulla Laine Opetushallituksesta, Marjo Malia STM:stä, Merja Niemi OKM:stä, Mariana Pelkonen STM:stä ja Janne Savolainen TEMistä. Ja ollaan sovittu myöskin, että tarpeen mukaan voidaan täydentää tätä sihteeristöä sen mukaan, kun tarvetta on. Eli tässä tällainen pähkinänkuoressa kootaan siis sitä yhdyspintoja ensin yhteen, sitten tehdään suosituksia ja kootaan johtamisen malleista käytäntöjä. Tehdään nyt syyskuun loppuun tämä väliraportti ja vuoden loppuun mennessä sitten loppuraportti tästä kokonaisuudesta. Ja sitten pyritään yhteistyössä viemään näitä johtopäätöksiä käytäntöön. Mutta nyt päästään sitten meidät kuulemaan näitä varsinaisia sisällöllisiä asioita, mutta toivon, että otetaan aktiivinen keskusteleva ote tänään ja me toivotaan saavamme teiltä kaikki mahdollinen irti. Ja jos ette saa tänään ladattua, niin meitä saa vaivata kyllä tämänkin jälkeen ja heittää meille ajatuksia. Me todella mielellään otetaan niitä vastaan. Kiitoksia. No niin, hyvää iltapäivää. Ja mun roolina on vetää aika tiukka niin kuin kalvosarja tuossa läpi, mihin tähän mennessä ollaan päästy. Mutta vielä painottaisin ehkä mitä Anna-Kaisa sanoi, niin tässä sen, miten tämä liittyy aamupäivässä olleeseen toimintakulttuurimuutokseen, minusta erittäin hyvin. Pankkimaailma ja yritysmaailma tietää, että silloin kun muutetaan, yritys siirtyy toiseen kiinteistöön tai toiseenlaiseen rakenteeseen, niin kulttuurimuutokset kannattaa kytkeä silloin, kun tapahtuu muitakin muutoksia. Ja sillä tavoin niin tämä valtava hallinnon remontti mahdollistaa minusta tämän lapsipolitiikan uudistumista. Et meillä on mahdollisuus samalla uittaa niitä. Ja puheenjohtaja antoi luvan syrjähtää tässä kohtaa, että tuolla aamupäivällä se erinomainen esimerkki siitä naisten jääkiekkomaajoukkueen toimintakulttuurimuutoksesta ja Vierumäen valmennuskulttuurista, niin se kolahti mulle, koska puhuttiin mun vävynityöstä. Hän on siellä naisten maajoukkueen joukkueenjohtajana ja kouluttaa valmentajia, että kiitos vai. Nyt mennään raakaan asiaan. No, tarkastellaan yhdyspintoja niin, että katsotaan niitä näissä monissa kerroksissa, missä ne tapahtuu, ja tämä ei ole niin lape väille vierasta, siis asiakastyön tasoisena, sitten palveluissa, palvelukokonaisuuksissa, sitten palvelujen järjestämisessä ja tuottamisessa, ja tietysti erityisesti tässä tämä kunta-maakunta-näkökohdat, mutta myös sitten järjestöt ja muut toimijat.
Sitten tarkastellaan sitä myöskin ohjauksen tasolla. Ja sitten kaikkiin näihin liittyy tietotuotannon johtamisen ja osaamisen johtamisen kysymykset. Ehkä tätä kuvaa ei tarvitse tässä kalvosarjassa pitkään niin kuin paneutua tähän, mutta että siis me edetään tämän mukaan, kun Lapessa katsotaan asioita perhekeskustoimintamallin kautta kouluun ja siihen kiinnittyvien hyvinvointipalvelujen ja hyvinvoinnin tuen kautta, sitten nuoruusikään liittyen ohjaamopalveluiden kautta ja sitten vielä erityisen tuen ja vaativien palvelujen osalta. Meillä on tässä diasarjassa ihan mitä perhekeskustoimintamalli, mutta mä ajattelen, että nyt me jätetään aikaa keskustelulle sillä, että mä en mene tämän sisältökysymyksiin. Ja tuolla vielä perhekeskustoimintamallin kansalliset linjaukset, mutta näkyy, että me otetaan huomioon nämä ja koitetaan pysyä tässä tällä tiellä. No, siinä perhekeskuspalveluverkostossa on jo jäsennetty sitä, että minkälaisia yhdyspintoja sinne syntyy sillä tavoin, että mitä on ne kohtaamispaikat, fyysiset kohtaamispaikat, sähköiset kohtaamispaikat ja miten tässä jäsentyy toisaalta kuntien ja maakuntien palvelut. Perhekeskustoimintamalli yhdyspintoja syntyy siis sote-palvelujen ja varhaiskasvatuksen sekä sote-palvelujen ja koulun ja opiskeluhuoltopalvelujen niin kuin alueelle, sote-palvelujen järjestöjen ja seurakuntien palveluiden yhdyspinnat tulee tässä perhekeskustoimintamallissa ja sitten varhaiskasvatuksen ja järjestöjen ja seurakuntien välillä. Kun ongelmat on pieniä tai niitä ei ole, niin yhdyspinnat on lähinnä täällä varhaiskasvatus, neuvolapalvelut ja sosiaalipalvelut, mutta silloin kun on isompia ongelmia, niin sitten niin kuin näette tuossa, en käy läpi, mutta että luetteloa vähän, että mitä erilaisia asiantuntijatehtäviä kun tulee mukaan, ja tätä me koitetaan kirjoittaessa sitten kartoittaa, että mitä nämä asiantuntijaroolit on ja miten niiden osalta voidaan saada niin kuin integroitua toimintaa. Haasteet tässä perhekeskustoimintamallissa, niin ne liittyy palvelujen järjestämiseen ja tuottamisen osalta siihen, miten johdetaan, miten organisoidaan ja yhteen sovitetaan, millaiset yhteistyörakenteet ja toimintakulttuurin uudistaminen, miten se toimii. Tässä haluaisin sanoa, että viime viikolla LAPE-agenttien, muutosagenttien niin kuin päivässä me saatiin hyvin paljon tässä kohtaa niin kuin ajatuksia ja aineistoa siitä työskentelystä. Miten kuntien palvelut, maakunnan palvelut, järjestöjen palvelut ja miten nämä niin kuin sovitetaan yhteen jo suunnitteluvaiheessa, miten saadaan yhteisiä tavoitteita, yhteisiä toimintatapoja, sopimisen menettelyjä ja tietysti yksi iso kysymys on se, että miten rahoitus tukee yhteisiä menettelyjä. Sitten kunnan on kysymys perhekeskustoiminnan toisaalta maakunnallista mallista ja toisaalta kunnan tason koordinaatiosta, että siellä riittää haastetta. Samoin kun me otetaan lasten ja nuorten hyvinvointia seuraavat niin kuin mittarit ja niiden seuraamista hyvinvointikertomuksiin, niin tässä tarvitaan malli, jossa maakuntien ja kuntien nyt tekemää ja tulevaa työtä niin lasketaan yhteen. Edelleen sinne tulee tietysti perhekeskustoimintamallissa, tulee yhdyspinta sinne vaativiin palveluihin. Ja sitten on kaikkien toimijoiden sitoutumista yhteistoimintaan, joka tietysti on myöskin sekä johtamisen kysymys että nerokkaiden tietojärjestelmien kysymys. Ja tässä työ on vasta alussa kartoittaa, mitä kaikkea sinne voidaan ottaa mukaan. Kouluun ja oppilaitoksiin liittyviin palveluihin, niin nähdään, että siis ensinnäkin, että varhaiskasvatus ja perusopetushan on se lapsen arkiympäristö, joka tukee hänen kehitystä. Ja silloin se, että miten arkiympäristö, sitten lapsen kehitykselliset haasteet, opiskeluhuollon palvelut ja sitten toisaalta se kolmannen ajan, eli ei kodin eikä koulun ajan, vaan sitten sen
kolmannella ajalla tapahtuva toiminta, liikunta, harrastukset, taide, kulttuuri, miten nämä saadaan niin, että ne muodostaisivat lapsen päivään mielekkään kokonaisuuden, eikä lasta niin paljon ositettaisi ykkös-, kakkos- ja kolmosaikaansa. Edelleen oppilaitoksiin, opiskeluhuoltoon liittyy, niin kuin tuolla on punaisella, yhteisöllinen opiskeluhuolto ja yksilökohtainen opiskeluhuolto. Ja että saadaan tarvittaessa myös jalkautuvia sosiaali- ja terveydenhuollon erityispalveluja. Mä palaan tuohon kysymykseen kohta ihan niissä haasteissa yhdyspinnoista. Tuossa on kuvattu vähän kaavakuvana sitä, että minkälainen toimijakenttä siellä on. Ja minkälaisia yhteensovittamisen tai yhteen pelaamisen haasteita, minkälaisia yhdyspintoja siellä tulee. Tuossa onkin opiskeluhuolto, sote, kunta, yhdyspinnat, niin heti konkretiaan mennään. Opiskeluhuollon psykologi- ja kuraattoripalvelut, jotka on sivistystoimen ja ovat erillisessä tietojärjestelmässä, kun taas sote-puolen, miten saadaan koulun perhekeskuksen välille näissä rakennettua toimiva yhdyspinta. Miten varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen yhdyspinta muun muassa sitten tuonne lastenneuvolaan saadaan. Oma heittoni tähän arkilääkärinä, kun mä oon myös paljon tehnyt arkilääkärin työtä, niin on se, että minkähän takia siellä neuvolassa koitetaan saada selville, että osaako lapsi hyppiä yhdellä jalalla. Että jos se neuvola toimisi siellä varhaiskasvatuksen sisällä, niin kyllä siellä tiedetään ne lapset, joilla on haasteita kynän käytössä tai vaikeuksia hyppiä yhdellä jalalla. Sama on kysymys tietysti siitä, että miten sitten terapiapalvelut voidaan upottaa sinne lapsen arkiseen päivään. Sitten tulee nuorisotyön yhdyspintaa sote-palveluihin. Sitten tulee jo, kun siirrytään tuonne kasvupalveluihin, työllistymiseen, ohjaamopalvelut. Kuka maakuntavaiheessa vastaa ohjaamotoiminnasta? Kuka ylläpitää ohjaamotoiminnan ja eri toimijoiden välisiä linkkejä. Aina tuonne oppilaitosten asuntoloiden yhdyspinnat sote-palveluihin. Me tiedetään, että nämä on niitä arkisia haasteita sitten. Edelleen vanhemmuuden tuki, sitten kysymykset maahanmuuttajille suunnatuista palveluista, jossa on tietysti toisaalta haaste, että ne pitäisi olla niitä integroituja tavallisia palveluja, ja toisaalta siellä on tarve erityisistä. Ja tässä onkin vielä, mutta ehkä mä, että se jää aikaa, niin mä en kovin paljon mene tähän, vaan että me ollaan otettu näitä riskejä. On siis tämmöinen sisäisen yhteistyön heikentyminen, kun rahoittajataho on maakunta toisilla ja toisilla kunta, ja niissä maakunnissa, joissa on etuajassa menty tämmöiseen maakuntasoteen, niin on jo nähty näitä niin kuin osaoptimointiriskejä. Eli että se varhaisen työn ja tuen, joka voidaan tehdä niin kuin sivistystoimen puolella, niin että on riski siitä, että se siirtyy enenevästi sitten koulu- ja opiskeluterveydenhuollon piikkiin tai peräti niin kuin terapiapalvelujen piikkiin. Ja nämä on niitä asioita, joihin meidän täytyy löytää tässä toimivia ratkaisuja. Sitten sote-tietojärjestelmät ja toisaalta kuntiin jäävät opiskeluhuollon tietojärjestelmät. Nyt jo on olemassa joitakin tietojärjestelmäratkaisuja, jos vain päästään yhteisymmärrykseen niiden käyttötavoista ja käyttöönotosta, jossa nämä voidaan sovittaa yhteen. Ei tarvitse tehdä niin, että kaikki yksityiset sosiaalipalvelujen sisältökysymykset levähtää opettajan pöydälle, mutta silti voidaan tehdä sellaisia järjestelmäratkaisuja, joissa tiedetään, missä kaikkialla asiakkuuksia on perheillä. Kun sitten on testattu, niin perheet ei kieltäydy siitä, vaan kysyy, että ihan totta, eikö nyt enää tarvitse joka luukulla kertoa, ketkä kaikki tähän kuuluu, kun te näette sieltä tietokannasta.
Tämä on mahdollista, mutta se mikä on mahdollista ei ole vielä helposti vietävissä byrokratiaan. Ja tämä on yksi haaste. Sitten tuolla tulee vastaan haasteista hyppääni niin ammatillisen koulutuksen reformi, jossa merkittävä osa opiskelusta tapahtuukin työpaikoilla. Eli opiskelijalla onkin monia yhteisöjä ja sillä tavoin se yhteisöllinen opiskeluhuolto, niin mitenkä se viedäänkään sinne sitten, kun opiskelijat pyrähtää kuin varpusparvi, niin miten se niihin yhteisöihin viedään se yhteisöllinen tuki. Kaikkia tätä tulee olemaan tässä. Tarkastelemme ohjaamoa, jossa siis nämä kaikki tahot, kunta, valtio, työnantajat, kolmas sektori edistää yhteistyössä alle 30-vuotiaiden itsenäistymismahdollisuuksia. Ohjaamotoiminta on todettu hyvin mielekkääksi toiminnaksi ja omalla tavallaan hyvin niin kuin jo sinänsä näppäräksi ratkaisuksi, ja nyt meidän täytyy miettiä, millä tavoin se tässä isossa muutoksessa ei polkeennu, vaan pikemminkin pääsee niin kuin näyttämään omat vahvuutensa. Tuossa näkyy vähän taas ohjaamotoiminnan yhdyspintoja, jotta Timollekin jää aikaa, niin laukataan tästäkin vielä yli. Eli kuka järjestää ohjaamotoimintaa, ja sitten vielä se, että näiden kasvupalvelujen osalta on niin kuin suunnitelmissa suurempi osa myöskin siellä tuoda yksityisiä toimijoita sinne, niin miten silloin huolehditaan integraatiosta, siinä on haastetta. Sitten tullaan vielä sinne erityis- ja vaativimman tason palveluihin, jotka on maakunnan alueelle keskitetty ja osin jalkautuvat perustasolle, ja kaikkein vaativimmilta osaltaan ne tuotetaan sitten OT-keskusten kautta ja ovat siis enemmän niin kuin maakuntaakin laajempia. Ja silloin me voidaan nähdä, että sinne syntyy taas sitten pintoja sosiaali- ja terveyspalvelujen sisällä, lähipalveluita, maakunnallisia erityispalveluita ja sitten OT, kaikkein vaativimpia palveluita. Sitten on sote-palvelut ja varhaiskasvatus ja perusopetus, miten se ujutetaan sinne, ja sitten on sote-palvelut ja sitten valtionhallinnon, RISE, poliisi, perheoikeudelliset palvelut, yksityisten järjestöjen tuottamat palvelut, erityistason vammaispalvelut, maahanmuuttajalasten, nuorten ja perheiden palvelut. Ja tietysti usein, kun haasteita on, niin myös aikuisten mielenterveys- ja päihdepalvelut. Eli kun on paljon samanaikaisia tai monien palveluiden tarve samanaikaisesti, on moniulotteisia yhdyspintoja, ja tämä vaatii myöskin sitten johtamiselta. Tähän kysymykseen ihan huomisessa iltapäivässä paneudutaan yhdessä työpajassa sitten erikseen. Eli tässä näitä haasteita yhdyspinnoissa vielä lueteltuna, mutta että niin nyt mä päästäisin Timon jatkamaan sitten sinne työkaluosastolle, että mitä me voidaan saada työkaluja tähän. Joo, hyvää iltapäivää kaikille hyvät Lapepäivien osanottajat. Minunkin puolesta on tosiaan hyvä, helppo jatkaa Anna-Kaisa ja Matin jälkeen. Tässä on tämmöinen kuva, jota ilman, mä olen nyt reilun vuoden ollut tässä Kuntaliiton työssä, en luottanut pitää yhtään alustusta ilman tätä kuvaa, jolla hahmotetaan tätä käynnissä olevaa uudistusta, joka siis muuttaa kuntien roolia merkittävästi, synnyttää maakunnat, muuttaa myös valtion roolia, suhdetta kuntiinkin, mutta sitten ennen muuta luo uudelleen ja tyhjästä tietyllä tavalla tämän valtion ja maakunnan välisen yhteyden suhteen resurssiohjauksineen ynnä muine menettelytapoine. Ja nyt tässä meidän työssä, niin ensimmäinen huomio tästä kuvasta on se, että kaikki nämä piirteet ovat mukana, plus sitten se Lapessa tärkeä järjestöjen, seurakuntien ynnä muiden toimijoiden kenttä. Mutta se, mikä tässä on uutta, ensiesitys tältä osin tämän kuvan osalta, on se, että eihän lapsia, nuoria, perheitä tämän kolmion keskelle kukaan ole piirtänyt. Eihän tätä kokonaisuutta ole katsottu riittävästi niin kuin näiden silmien läpi. Kun meidän tämän selvityksen ydin on nyt kuitenkin tässä, miten maakuntien ja kuntien
yhdyspinnat rakennetaan näissä lapeasioissa, niin voidaan ajatella niin, että jos meillä yhdistetään 400 organisaatio 18 tässä uudistuksessa kokonaisuudessa, ja sanotaan, että se tietenkin rikkoo ja murtaa ja poistaa hyvin monia raja-aitoja, ainakin parhaimmillaan. Mutta on ihan merkittävä riski, että juuri tänne Lapen näkökulmasta tähän kunta-maakunta välille syntyy ehkä jopa jyrkempiä ja kriittisempiä yhdyspintoja. Juuri sen takia, että niin kuin tässä salissa jokainen hyvin tietää, että ne keskeiset varhaiskasvatuksen, koulun, liikunnan, vapaa-ajan, nuorisotoimen palvelut ovat täällä kuntien puolella, mutta sitten ennen kuin niissä ollaan, niin neuvolatoiminta maakunnan vastuulla tai siellä koulussa, samoissa opettajahuoneissa, kuraattorit, psykologit, kuntapuolen ihmisiä ja sitten kouluterveydenhoitajat niin kuin täältä maakuntien puolelta. Ja sitten kun tarvitaan enemmän tai vähemmän vaativampia sote-puolen palveluita, niin sitten ollaan niin kuin täällä maakuntien järjestämisvastuun piirissä, johon sitten myös yhdyspintojen näkökulmasta liittyy se, että minkälainen tämä valinnanvapaustoimijoiden kenttä nyt sitten tulee olemaan tämän perustuslakivaliokunnankin linjausten jälkeen. Ja tähän liittyy se, että vaikka on aina niin, että eivät organisaatiot tee yhteistyötä viime kädessä, vaan ihmiset tekevät yhteistyötä, jos tekevät, niin siitä huolimatta kysymys on siitä, että se on tämmöinen selvitystyö niin kuin ydintä, että minkälaisia paitsi toimintakulttuurin muutosasioita tarvitaan, niin minkälaisia rakenteita lainsäädäntöäkin tai lainsäädännössä huomioimista tai sopimusneuvottelumenettelyjen käyttöönottoja mahdollisesti tarvitaan kuntien ja maakuntien puolella, jotta tätä todennäköistä yhdyspintaa voidaan niin kuin käsitellä ja jotta voidaan turvata se, että tämä palvelujärjestelmä on toivon mukaan nykyistä lapsi, nuori ja perhe lähtöisempi jatkossa. Kunta ja maakuntahan on myöskin tämä kuvakin sitä tavallaan näyttää, että nehän ei ole niin kuin päälle, että maakunta ei ole kunnan valvoja eikä ohjaaja, eikä myöskään toisipäin, vaan nämä on niin kuin rinnakkaisia toimijoita, kun puhutaan kunnan ja maakunnan välisestä yhteydestä ja yhteistyöstä. Molemmat on asukaslähtöisiä, itsehallinnollisia, enemmän tai vähemmän itsehallinnollisia toimijoita tässä suhteessa. No nyt sitten todella näitä yhdyspinta-asioita on tunnistettu jonkun verran myöskin tässä tähänastisessa meidän selvitystyön vaiheessa liittyen siihen, että miten täällä niin kuin lasten, nuorten, perheiden osallistumiseen ja vaikuttamiseen liittyvissä asioissa, minkä tyyppisiä niin kuin yhdyspinta-haasteita siellä on, miten nämä erilaiset vaikuttamistoimielimet, joita nyt esimerkiksi maakuntien puolella on tulossa, niin millä tavalla ne kohtaa niihin tarpeisiin, mitä Lapen näkökulmasta on. Miten ylipäätään asiakkaiden huomioon ottaminen tässä rakenteessa toimii, ja miten sitten tämä palvelujen yhteensovittaminen, johon sinänsä nämä viittaukset on sinne, taitaa olla tältä osin sinne sote-järjestämislaki, joka on eduskunnassa, niin miten tämä yhteensovittaminen Lapen-palveluissa tehdään, tai ohjauksen ja suunnittelu ja sitten täällä päätöksentekoon liittyvissä asioissa, niissä välineissä, olisi kysymys hyvinvointisuunnitelmista, hyvinvointikertomuksista, maakuntaohjelmasta, joka on tavallaan maakunnan puolella se ykkösasiakirja tietyllä tavalla, tai palvelustrategiasta, siihen sisältyvästä palvelulupauksesta, miten näissä pitäisi ottaa tämä LAPE-yhdyspinta-näkökulma huomioon. Se on niin kuin ihan keskeinen asia. Ja sitten sama tietysti siellä uuden kunnan puolella, siellä tapahtuvassa strategiatyössä ja erilaisissa suunnittelussa, vaikkapa siinä hyvinvointisuunnitelmassa, minkä lastensuojelulaki nyt velvoittaa laatimaan näin poispäin, että miten se sovitetaan ja mikä se rooli on tässä uudessa asetelmassa. Eli nämä on esimerkinomaisesti, tämä ei vielä kattavia edes listoja, mutta nämä on niitä välineitä, mitä tällä hetkellä, niin kuin tiedätte, on siellä kuntien puolella olemassa. Ja mitä sitten, mitä tulee osittain vähän samanlaisia malleja hyödyntää. Maakuntahan on niin kuin organisatorisesti kunnan lähisukulainen ja siellä on hyvin paljon samanlaisia ohjausvälineitä, johtamisen välineitä ja rakenteita. Mutta nyt se kysymys, että miten näissä kaikissa läpileikkaavasti niin kuin valtavirtaistetaan tämä Lapen näkökulma huomioon ottaminen juuri tämän yhdyspinnan niin kuin ratkaisemisen kannalta, niin tämä on ehkä se meidän selvitystyö niin kuin yksi ehkä keskeisin fokus, että jos me tähän pystytään ja tähän me yritetään niin kuin tuoda paitsi kulttuurisia
johtamiseen, verkostojohtamismalleihin liittyviä asioita, niin ehkä sitten myös tämmöisiä vielä konkreettisempia kuin rakenteellisia suosituksia. Katsotaan, mihin päästään. Mutta tämän tyyppistä tämä selkeästikin niin kuin kaipaa tämä kokonaisuus. Tässä oikeastaan ei sinällään mitään uutta jätetä aikaa kysymyksille ja keskusteluille. Tietenkin budjetointiin liittyvät asiat on aivan keskeisiä sekä kunnissa että maakunnissa jatkossakin. Vaikka on niin, että sen kunta-maakunta yhdyspinnan tai rajapinnan ylihän ei juurikaan lähtökohtaisesti niin rahaliikennettä tässä järjestelyssä tapahdu, että kunnat eivät rahoita maakunnan menoja eikä toisipäin. Sehän on siis olennainen ero tähän kuntayhtymä-kuntasuhteeseen, missä tällä hetkellä eletään. No sitten siinä on tietenkin myös se haaste, mihin me myöskin tässä selvitystyössä tullaan sitä käymään tässä läpi muun muassa VM-ihmisten kanssa, että ovatko kaikki kannusteet kunta-maakuntasuhteessa riittäviä, toimia ennaltaehkäisevästi, huomioida LAPE-palvelujen tavallaan kokonaisuus, asiakas, perhe, lapsi lähtöisesti ja niin poispäin. Että tämä on yksi ulottuvuus, mikä liittyy tähän myöskin sitten tähän rahoitusjärjestelmään, sen niin kuin kannustimiin. Sitten tosiaan, niin kuin tässä jo kollegat edellä sanoivat, niin toivotaan tätä palautetta, kysymyksiä, hyviä neuvoja, ne ovat aivan erityisen arvokkaita tässä työssä. Mutta mä ajattelin, että me tehdään nimenomaan teille tämmöinen kysely vielä oman työmme niin kuin taustaksi. Toivotaan, että käytätte aikaa vastaamiseen. Tämä lähtee sitten sähköpostilla tämän jälkeen, ellei lähde ihan näillä haminoilla tämän esityksen aikaankin. Halutaan niin kuin näkökulmia siihen, oikeastaan mennään aika pitkälle tämän meidän toimeksiannon puitteissa tietysti tässä, eli miten te näette näitä toimia, mitkä parhaat edistää, ovat tähän mennessä edistäneet, tai minkä toivoisitte niin kuin jatkossa voimakkaammin nousevan esille tämän toimintakulttuurin, tämmöisen lapsiperhe- nuorilähtöisen toimintakulttuurin omaksumisessa. Ja sitten toisaalta, minkälaisia tämmöisiä verkostoiva yhteensovittaman johtamisen malleja tunnistatte, mitkä teidän mielestä on hyviä toimivia käytäntöjä tai millaisia niiden pitäisi olla. Myös sitä kannattaa niin kuin miettiä ja meille välittää myös muita malleja siihen, miten tätä lapsi-nuori perhelähtöistä voidaan vahvistaa. Ja sitten myöskin se, että me on tätä toimeksiantoa on tässä käyty läpi ja mietitty tätä fokusta. Yksi fokus on juuri tämä kuvattu maakunta-kunta-yhdyspinta, sen ylittäminen. Mutta sitten toinen on se, että me hiukan tässä ehkä myöskin laveammin emme ole kieltäneet itseltämme, eikä meidän taustaryhmäkään ole kieltänyt sitä, etteikö voida ainakin läpikäydä, ainakin arvioida, ehkä tehdä ehdotuksiakin myöskin mahdollista lainsäädännön kehittämistarpeista, siis siitä, mikä on voimassa, myös siitä, mikä on täällä sote-maku-uudistuspaketissa olemassa. Ei ole kiellettyä, että me ainakin arvioidaan myöskin niitä, ja myöskin tähän toivotaan näkökulmia. Onko se kaikki kohdallaan? Tukeeko ne riittävästi sitä, mistä tässä on kysymys? Ja sitten tosiaan nämä mainitut neuvottelusopimusmenettelyt, minkä tyyppisiä ne voisivat olla. Nehän on osittain aina niin kuin aluelähtöisiä, maakunnissa tarpeet on erilaisia, maakuntien rakenteet poikkeaa eri tavalla, myöskin se yhdyspinta kuntiin niin kuin muokkautuu eri tavalla. Mutta se ihan olennainen asia, ja tämä on mun viimeinen huomio tähän valmisteluun, että jotenkin on se kuva, että riittävästi tämä LAPEn näkökulma ei ole nyt mukana tässä maakuntien niin kuin esivalmistelun ytimessä. Et sitä on, mutta se ei ole riittävästi siinä ytimessä. Mä saatan olla tässä väärässä, korjatkaa, sanon väärässä, mutta tämä kuva on. Ja siitä pitää sillä tavalla olla huolissaan, että jos ei se ole nyt siinä ytimessä, kun rakennetaan sitä maakunnan organisaatiosta, konsernia, sitä ohjausjärjestelmää, mietitään niitä sopimus- ja neuvottelumenettelyjä kuntiin, niin sitten siinä helposti käy sillä tavalla, että ne lukitaan ja sitten aletaan kyselemään myöhemmin, että hetkinen, että miten tämä niin kuin hoidetaan. Että kannustan osaltaan ja kannustamme teitä. Toimimme tässä myös itse, muun muassa tavataan näitä maakuntien muutosjohtajia erikseen tämän aihepiirin äärellä. Yritetään niin kuin tätä tietoisuutta herättää myöskin kuntien toimijoiden, sote-johtajien, sivistyspuolen ihmisten, sivistysjohtajien niin kuin aktivointi tässä on hyvin tärkeää ja me sitä osaltamme tässä tehdään, jotta saataisiin mahdollisimman hyvä lopputulos. Tässä oikeastaan, puheenjohtaja, tämä meidän johdattelu, varmaan nyt sillä tavalla
kello käy eikä hakulista näy, että mennään niin mahdollisiin kysymyksiin ja kommentteihin, ja me ollaan tässä valmiita vastaamaan, ja kirjataan ylös, ja Marja-Leena myöskin kirjailee ylös näkökohtia, evästyksiä, ja sitten pyritään vasta kysymyksiin, jos suinkin osataan. Kiitoksia tosiaan mielenkiinnosta. No niin. Verrytellään joka välissä. Se on oikein hyvä näin. On tämmönen... Mikäs tämä on? Onko tämä joku tämmöinen terveysliikuntahetki vai? Tämä on pieni jumppa tässä samalla kyllä, joo. Joo. Hyvä. Hyvä. Okei, onko mikrofonit kiertää? Siellä on ensimmäinen, ole hyvä. Suvi Helanen ja Pohjois-Pohjanmaan LAPE, projektipäällikkö. Timo Reina, olitte ihan oikeassa tuossa, mitä viimeisenä mainitsitte. Tämä huoli on noussut esiin siitä, että se, ei, paitsi että nämä yhdyspinnat, mutta ylipäätään LAPE-kokonaisuus. Tuntuu, että se ei ole ollut ihan riittävästi nyt tässä valmisteluissa siinä ytimessä. Ja yksi syy saattaa olla siinä, että kun me haetaan nyt kovasti niitä matalan kynnyksen universaaleja asioita, joilla pystytään siihen varhaisempaan vaiheeseen ja ennaltaehkäisyä näihin laittamaan painopisteitä ja panostuksia, niin se ei ole tässä vaiheessa niin kiinnostava kuin ne kustannusvaikutuksiltaan paljon isommat korjaavat palvelut ja niin edelleen. Mutta hyvä, että se on jo tunnistettu teidän toimesta ja otetaan, niin kuin kuvasittekin, niin nyt sitten huomioon muutosjohtajien ja valmistelijien kesken. Toivoisinkin, että tämä sama kysymyspatteristo lähetettäisiin myöskin sitten sinne valmistelijoiden piiriin ja pariin, jotta tämä tulisi vielä läpinäkyvämmäksi. Me tietysti osaltamme varmasti LAPE-hankkeessa pidetään huolta, että myöskin tätä yhdyspinta-asiaa niin kuin mietitään niissä. Ja toinen on sitten, mistä itse kantaa huolta, että tulee sitä sitoutunutta johtamista jo tietysti valmisteluvaiheessa, mutta ennen kaikkea sitten niihin pysyviin asioihin, joita sitten hankkeen jälkeen ja siinä uusissa rakenteissa X vuoden alusta alkaen sitten on olemassa, niin että molemmilla puolilla siellä tulevaisuuden kunnan palveluiden puolella kuin maakunnan puolella on sitoutunutta johtamista tähän, että se silta on olemassa oikeasti. Ja vielä sitten yksi asia, jota en malta olla tässäkin sanomatta, ja toivon ja uskoisin, että muutkin LAPE-hanketoimijat sitä toivovat, että tämä lisävuosi, mikä valmisteluun tulisi, niin sitä ei nyt hukattaisi myöskään meidän hankkeiden osalta ja valmisteltaisiin oikeasti rahoitusta siihen, että me voidaan jatkaa ja hyödyntää se varmasti tarvittava vuosi vielä näiden asioiden levittämiseen ja juurruttamiseen. Kiitos. Joo, kiitos. Hyviä näkökohtia näihin kyselyihin. Tosiaan se taisi tuossa, tuliko Anna-Kaisa vai Mati, mutta että ajatus on, että tämä kysely tässä niin todella teille, ja sitten me tehdään varmaan hyvin, vähän samantyyppinen, mutta ehkä hiukan kattavampi vielä sitten nimenomaan tänne maakuntien valmistelijoille, muun muassa kuntien sivistysjohtajille ja kohderyhmän ydin varmaan tässä ja muutakin siihen tulee, että kyllä tämä on mielessä, mutta ajateltiin sillä, että tämä tehtäisiin, nyt tämä väliraportti tästä työstä nyt tässä syys-lokakuun vaihteessa, niin se sitten niin kuin siihen seuraavaan aaltoon, ehkä niin, että se väliraportti olisi siinä sitten jo niin kuin taustana myöskin käytettävissä ja myöskin sieltä halutaan sitten niitä evästyksiä, niitä meidän esitysten laatimisia varten. Mutta te saatte nyt tässä tämmöisen etuoton, voitte nopeammin ja ketterämmin tässä vastata, että halutaan tämä käydä, koska te olette oikeastaan ensimmäinen arvovaltainen joukko, jolla me tätä pystytään esittelemään, missä nyt ollaan. Marika Rönnberg Kuureliitosta. Semmoisen haluan vielä nostaa esille hyvin pienen ryhmän, mutta silti merkittävän, eli meidän viittomakieliset tässä maassa. Meillä on paljon semmoista työtä, mikä sosiaalitoimeen menee, esimerkiksi kuulovammainen lapsi kuulevan perheensä kanssa. Se lapsi on yhtä lailla oikeutettu kuin se kuuleva lapsi saamaan oman äänensä kuuluville, saamaan tietää, mitä siinä palaverissa sanotaan. Eli tulkkauksen järjestäminen näissä tilanteissa, yhtä lailla kuin terveyspuolella, aika monessa sairaalassa tällä hetkellä ollaan sitä mieltä, että viittomakielinen voi kynän ja paperin kanssa
hoitaa sitä sairauttaan ja saada niitä hoitoohjeita. Ja siinä on valitettavasti aika iso hoitovirheen riski, että ihminen saattaa olla itse asiassa useammankin viikon tietämättä, että hänelle sanottiin, että hänellä on syöpä, mutta hän ei ymmärtänyt sitä siitä kirjoitetusta tekstistä, jolloin tietysti sitten hoidon aloittaminen ja hänen itsehoitonsa viivästyy sen takia. Eli toivoisin, että tässäkin otetaan huomioon se pieni ryhmä, joka tarvitsee tulkkausta, joka tarvitsee omakielistä palvelua. Meillä on paljon maakunnissakin ihan taatusti niitä ihmisiä, jotka osaa viittoa, mutta koska sitä osaamista ei ole koskaan selvitetty, niin sitä terveydenhoitajaa tai sitä sairaanhoitajaa ei osata pistää sinne kuuron ihmisen luokse hoitamaan sitä asiaa. Sen voi tehdä hyvinkin helposti käyttää näitä valmiina olevia resursseja, kun ne on selvitetty ensin. Se ei maksa sen enempää. Kiitos. Kiitos. Hyvin, hyvin tärkeä asia. Kirjataan muistiin. Hyvää päivää, Kaisu Toivonen, opetustoimenjohtaja Espoo. Mä toisin yhden johtamismallin, jota me ollaan Espoossa käytetty nyt 5 vuotta, yhteensovittava johtaminen sosiaali- ja terveystoimen ja sivistystoimen välillä. Me luotiin ensin lasten ja nuorten hyvinvointityön kautta tämmöinen rakenne, jossa tulosyksikköjohtajat ja palvelujen johtajat kohtaa ja käymme läpi yhteisesti lasten ja nuorten hyvinvointia. Se on laajentunut sieltä hyvinvointisuunnitelmaan tekemiseen ja myös sillä tavalla, että nyt kaupunki lanseeraa myös samanlaiset ryhmät ikäihmisille ja aikuisväestölle. Nyt tavallaan niin kuin sote on tähän vielä kannustanut, että se ei ole ollut Espoossa ihan niin järjestelmällistä tähän asti. Mutta täytyy sanoa, että kun meillä on iso kunta, yli 270 000 asukasta, niin tämmöisen rakentaminen ei ole helppoa. Et itse olen ollut melkein 14 vuotta Espoossa ja koko ajan sitä on rakennettu. Ja siksi me ollaan niin onnellisia, kun se toimii. Ja joka kerta, kun me lähdetään sieltä kokouksesta, me ollaan voimaantuneita kaikki, vaikka monet asiat on vaikeita. Ja todetaan tälläkin hetkellä, että on jonoja mielenterveyspalveluihin ja niin päin pois. Mutta silti niin suosittelen ja yhtenä verkostotyön mallina. Joo, kiitos tästä erinomaisen hyvältä kuulostaa. Itse asiassa Oulusta muun muassa ollaan ollut aktiivisesti, ollaan käyty keskus vähän samantyyppistä ja näitä on. Ja tavallaan tuossa kommentissa ehkä on se toinenkin puoli, että myös kuntien sisällä ja kaupunkien sisällä on jouduttu tai saatu ja hyvä niin, että on rakennettu tällaisia ja nämä on sitten juuri niitä, mitä mistä voidaan ottaa oppia tässä kunta-maakunta-asetelmassa. Haluatteko te? Kyllä. Ja voi sanoa, joo, on täällä Mikki kanssa päällä, mäkin olin edellisessä työssäni Tampereella pormestarina, meillä on kanssa haettu Tampereella näitä niin kuin lasten ja nuorten palveluissa tämmöistä kokonaisnäkemystä, että meidän täytyy katsoa näitä vähän eri kaupunkien just, että miten, minkälaisia malleja on löydetty juuri näiden siltojen rakentamiseksi, mutta tiedät, että Espoo on kyllä hyvä esimerkki, että kiitoksia. Joo, kiitos. Mäkin haluaisin tähän vielä kiinnittää huomiota. Mä sanoisin, että pienemmät maakunnat tarvitsisi näitä esimerkkejä, jotta ei siellä tarvitse ruveta ihan uutta keksimään, niin että mitä isoissa kaupungissa on just Tampere, Espoo, Vantaakin, niin on tämmöisiä, niin me tarvitaan niitä esimerkkejä. Puheenjohtaja täällä päin. Joo, ole hyvä. Jukka T. Salminen Vantaalta, hei kaikille. Tässä Timo hyvin ansiokkaasti esitteli niin kuin tätä palvelujen yhdyspintoja. Ja teidän työssä nyt on tämä palvelujen yhdyspinta on näkyvästi esille ja kattavasti käsitelty. Ja minun mielestä sitten tuli tässä lopussa myöskin esille se, että siellä oli keskiössä oli se lapsi, perhe ja nuori. Mutta mä haastasin teidät siihen, että ei tullut esille yhdyspintaa perheisiin ja perheen siihen lähiympäristöön kasvatusmielessä ja muutenkin. Kuitenkin suurin osa perheistä ei tarvitse erityispalveluja, ei profession kanssa keskustelua, vaan kaikenlaista muuta tukea. Ja perhekeskus, jos mikä uudistus, sillä olisi tuhannen talan paikka nyt lähteä osallistamaan myöskin niitä niin sanottuja tavallisia perheitä.
mitä on niin kuin lähes kaikki perheet kuitenkin. Ja yhdyspinnat sillä tavalla kartoitettuna, että esimerkiksi miten voimakkaasti nyt tällä hetkellä nämä asiakasvirrat suuntautuu eri palveluihin, ja onko tarpeen, että joku yhdyspinta on voimakas, joku heikompi. Tällaista niin kuin tavallaan yhdyspintojen voimakkuustarvetta, mutta lasten, nuorten ja perheiden tarpeesta. Minusta tämä tarkastelu olisi niin kuin hyvä ja kääntää tietyllä tavalla, kun te olette nyt kartoittanut tätä kokonaisnäkymää palvelujen kannalta, niin lähteekin miettimään sitä, että voisiko se lähtökohta olla seuraavassa vaiheessa lähteä sieltä lapsen, nuoren ja perheen maailmasta katsomaan niitä yhdyspintoja. Matti selvästi on valmistautunut kommentoimaan tähän. Loistavaa. Joo, mä luulen, että tässä on perhekeskustoimintamalli ydinajatuksessa, joka musta se on vielä muotoutumassa myös. Niin siinä on niin kuin tämä lähtökohta, että se voidaan rakentaa näin. Ja viime aikoina on käynyt keskustelua myöskin näiden uusien koulumallien, että missä määrin lähikoulu voi toimia myös tällaisena lähiyhteisöä kokoavana, jossa ei tarvitse niin kuin leimautua palvelukäyttäjäksi. Ja musta tämä on niitä asioita, joista myös kantaa huolta sillä tavalla, että tulevassa kunnassa riittää paukkuja panna tuohon. Että musta se on niitä asioita, jotka on mahdollista, ja jos perhekeskusta vedetään maakunnasta, niin ei kai vain unoheta sitä, että siellä on hirviä hyviä, viime viikolla puhuttiin siitä muutosagenttien päivästä, kyllä kiinteistöistäkin kannattaa puhua. Ei ne koulut ole vain ongelmia homeineen, vaan ne on mahdollisia tiloja, jotka tarjoaa just sitä. Jukka, teillä tämä niin kuin asioinnin tai tämä niin kuin käytit ilmiö termiä tämä niin kuin voimakkuustarkastelu, se on aika mielenkiintoinen, että jotenkin se oletus, että kyllä se voimakkuus sinne kunnan ympärillä oleviin asioihin ja palveluihin lapsille, nuorille ja myös perheillä kokonaisuudessaan niin on ihan olennainen, mutta että sitä meidän täytyy syventää nimenomaan tämän perheiden niin kuin kokonaistarpeiden kannalta sitten vielä, ei vaan ihan näiden lukittujen palveluiden. Anna-Kaisa. Niin mä mietin tätä, tämä on minusta hirveän tärkeää, että me katsotaan, että ei niinkään, totta kai me kaikki ollaan totuttu katsoa palveluiden järjestämisen näkökulmasta asioita, mutta kyllähän meidän pitää tämä katsoa sieltä asiakasnäkökulmasta tai perheen lapsen näkökulmasta, että ihan yksi semmoinen, mitä me pohdittiin, on tämmöinen nelikenttätarkastelu, että nyt kun me nähdään näitä yhdyspintoja, niin katsoo, että missä kohdissa niin kun, on paljon toistuvuutta, että onko jotkut, jotka on hyvin harvinaisia tai toiset, jotka on usein vastaan tulevia tilanteita ja toisaalta niiden niin kuin merkittävyys esimerkiksi lapsen tulevaisuuden kannalta, että miten kriittinen jossain rajapinnassa toimiminen on, että löydetään tavallaan se tärkeys, että mihin sitten meidän pitäisi näitä ehdotuksia myöskin fokusoida, niin ehkä tämä vastaa osaltaan tähän näin, mutta tämä on hirvittävän tärkeä näkökulma, ettei me pysytä vaan täällä palvelupuolella ja silloin me ollaan tietävinämme paremmin kuin ehkä mitä sitten se todellinen tilanne onkaan. Okei, Mirja Varis, Vantaan kaupunki, perheneuvolatoiminnan päällikkö. Vantaa pääsi nyt ääneen, jatkan tässä. Eli pääkaupunkiseudun Lapessa puheenjohdan tätä 6 kunnan koordinaatiossa perhekeskusta. Ja haluaisin kiinnittää huomiota tähän meidän Suomen mittakaavassa monikulttuurisimpaan alueeseen. Ja sellaisen vienon toiveen esittää, että meillä terminologiassa edelleenkin puhutaan myöskin Lapessa maahanmuuttajataustaisista perheistä tai pakolaisturvapaikanhakijaperheistä. Ja ajattelen sillä tavalla, että tässä monikulttuurisessa ja kulttuurisensitiivisessä merkityksessä me emme vertaudu pääkaupunkiseudun alueena muuhun Suomeen, vaan meidän on haettava vertailukohta muista metropoleista. Ja toivoisin, että valmistelussa voitaisiin ottaa huomioon, niin kuin täällä oli Kuurojen liiton edustajan puheenvuoro, niin että lähdettäisiin liikkeelle perheen, lapsen ja nuoren yksilöllisen tuen tarpeesta, eikä sillä tavalla monikulttuurisuutta katsottaisi segmenttinä. Tosiasia on se, että kun mennään muutamiakin vuosia vain eteenpäin, niin meillä ei ole mahdollista näin
eriytyneesti järjestää palveluita, vaan meidän on lähdettävä siitä, että henkilöstön osaamista niin kunnan palveluissa kuin maakunnan ja muissa asiantuntijapalveluissa on pystyttävä rakentamaan sen yksilöllisen, perheen yksilöllisen tuen tarpeen kannalta. Ja toivoisin, että voitaisiin myöskin terminologisesti siirtyä niin kuin moderniin kieleen tässä. Ja toinen huomioni liittyy johtamiseen. Meillä on PKS Lape perhekeskuksessa tietysti erilaisia malleja, mutta meillä on myös erittäin ketteriä kokeiluja nyt tähän kunnan ja maakunnan rajan ylittävään johtamiseen siellä lähellä lasten, nuorten ja perheiden arkea. Ja kun kerätään benchmarkkauksen kautta niitä parhaita käytänteitä, niin toivon, että kerättäisiin myös näitä johtamisen parhaita käytänteitä. Uskon, että sieltä saadaan hyviä malleja. Kiitos. Kiitos. Yksi kysymys vielä, oli puheenjohtajan linjaus tuossa, niin joo, mikäli sellainen tarve ilmenee. Aktiivista väkeä, että voisi kuvitella. Voisi olla pitkäkin kysymys, kunhan se on yksi, eikö? Tai ainakin vastaus. Saako tähän? No niin, mietin, otetaan tämä. Joo, mä mietin tätä näin, kun mainitsit nämä johtamismallit, niin kirjoittakaa meille tänne myöskin vinkkejä tähän kyselyvastauksiin. Ottakaa esiin, saa ottaa pieniä vapauksia, liikkumavapautta tähän näihin vastaamisessa. Et jos tulee jotain, mitä me ei olla huomattu kysyä tässä, niin heittäkää meille, niin me osataan ottaa sitäkin kautta huomioon. Juuri näin. Olis Matilla. Mä olisin ihan lyhyesti. Kiitos tuosta kielen huollollisesta. Meidän täytyy tätä kieltä niin olla tämän suhteen moderni, mutta mä olisin puolustanut, että meidän sihteeristö viime viikolla kävi tätä kysymystä, että ei tarkastella niin segmentoimana, mutta että on kuitenkin välttämätöntä ottaa huomioon myös sellaiset erityistarpeet, jotka siellä tulee esille, mutta että ei segmentoida. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon aktiivisuudesta, hyvistä kysymyksistä ja evästyksistä. Ja tosiaan vasta-alkaa tuohon, laittakaa niitä lisää ja pidetään muutenkin yhteyttä. Olemme käytettävissä samoin kuin sihteeristön jäsenet erilaisiin kontaktointeihin. Ja kaikilla meillä on tässä yhteinen tavoite, niin jatketaan työtä. Hyvää syksyn jatkoa kaikille. Vastatkaa viikon aikana. Se on vain viikon aikaa. Kiitoksia.